Tervetuloa tänne Euroopan laajuiseen mielenilmaukseen. Meillä on täällä toritapahtuma tämän asian hyväksi. Leikkauksia vastaan. Täällä on luvassa tiukkaa asiaa, monta puheenvuoroa. Ja vaikka meillä on nälkä aina täällä vieraanamme, niin se ei haittaa. Täällä on soppaa tarjolla. Leipää on tuotu tänne. Tselliläiset luottamusmiehet. Ja lopuksi meillä on sitten rock'n'rollia tai punkkia tai muuta protestia. Yleislakko-niminen yhtye tulee tänne räjäyttämään liian pois. Ja miksi me ollaan nyt täällä on, että me vastustetaan kaikkia leikkauksia, joita nyt on tulossa kovaa kyytiä. Meillä on Suomessa tullut oma budjetti ja me tiedetään jo, että siitä ei ole mihinkään. Se sortaa opiskelijaa, se sortaa köyhää, kaikella lailla liikutaan kohti tasaveroa. No nyt on Brysselissä sama meininki. Siellä on juuri komissio tuottanut oman tämmöisen rankaisutoimenpiteistä, puhutaan siellä, ja talouskurista. Eli täällä kova leikkauspolitiikka on lähtenyt sieltä suunnasta käyntiin, julkisen palveluiden määrärahojen kunnilta, työllistämisestä, kaikesta tämmöisestä. Eli kaikkea tätä perustellaan sillä, että rahaa ei ole. Ja miksi ei ole rahaa, on siksi, että meillä on tämmöinen finanssikriisi, ja sitä ei ole me aiheutettu, tätä finanssikriisiä. Eli onpa hemmetin naurettavaa nyt tämmöinen juttu, että meiltä vaaditaan talouskuria, kun me ei olla niitä, jotka on tässä kurittomia olleet. Kyllä ne on olleet nämä pankit, finanssi, kaiken maailman keinottelijat, jotka on meidän miljardeja ja taas miljardeja meidän rahoja haaskannut. Ja nyt meiltä vaaditaan talouskuria. Tässä ei ole mitään tolkkua. No, meillä on nytten Brysselissä 100 000 ihmistä osoittamassa mieltään tätä vastaan. Mutta se ei rajoitu pelkästään tähän näin. Meillä on Kreikassa taisteltu koko ajan. Ranskassa 3 miljoonaa marssi eläkeikien korotusta vastaan. Espanjassa on tänään yleislakko käynnissä. Ja siellä on ollut kahakointia poliisien ja lakkoilijoiden välillä. Eli siellä kamppaillaan ihan oikeasti nyt tällä hetkellä. Tšekissä on marssittu jo ja marssitaan tänään. Romaniassa, Puolassa, Portugalissa, Italiassa, Latviassa, Liettuassa, Kyproksella, Serbiassa, Irlannissa ja Saksassa. Kaikkialla Euroopan työväki yhdessä sanoo ei leikkauksille. Myös täällä Suomessa me ollaan hyvin lyhyellä aikavälillä saatu ihmiset liikenteeseen tämän kuun aikana. Ja nyt meillä on Iisalmessa, Joensuussa, Jyväskylässä, Keravalla, Kuopiossa, Loimaalla, Tampereella, Turussa ja Oulussa toimintaa. Koko Suomi on tässä mukana nyt myös. Ja meillä täällä on ammattiyhdistysten lisäksi kansalaisjärjestöjä, koska tämä ei ole pelkkä AY-väen toimintapäivä, vaikka sitä siksi tituleerataankin, koska tämä on semmoinen asia, nämä julkiset palvelut, jotka koskee meitä ihan jokaista. Sen johdosta meillä on täällä työttömät mukana, meillä on täällä kaikki kansalaisjärjestöt, mitkä mä luen nyt tästä näin. Ensinnäkin me ollaan kriittinen AY-verkosto ja SAK on pääkaupunkiseudun ammatillinen paikallisjärjestö, jotka tätä on järjestämässä nyt täällä näin. Mä olen Sippo Kähmi, mä olen taas posti- ja logistiikka-alan unionista. Sitten meillä on Metalli 5, meillä on Helsingin kirvesmiehet, Helsingin maalarit, PAUsta Pasilan osasto, PAUn Uudenmaan osasto, Suomen elintarviketyöläisten liiton luottamusmiehet jakaa leipää. Täällä on Helsingin työttömät, Oikeutta siivoojille, Asukasliitto, Vaihtoehto EUlle ja Vastavoima. Tässä on tämä laaja pohja, mikä meillä tänään on täällä sanomalla yhteen ääneen, että ei leikkauksille. Kuuluuko kaikille? Kyllä. Ei leikkauksille. Ootteko samaa mieltä? Näin on. Sen lisäksi me ollaan täällä kohtuuhintaisen asumisen puolesta, lakko-oikeuden puolesta ja työttömyysturvan puolesta totta kai, koska työttömätkin on täällä näin. Ja tässä on meillä on nytten Simo Utriainen, voisi tästä jatkaa. Tosiaankin pääkaupunkiseudun ammatillisen paikallisjärjestön SAK:sta puheenjohtaja. Ja yhteistyössä järjestämme tämän, niin
Kertokaa meille lisää tästä asiasta. Joo, tervehdys vaan kaikki. Me ollaan huomattu, että tämä asia kiinnostaa porukkaa. Ja sanotaan näin, että me ollaan erittäin huolissamme näistä perusturvan heikennyksistä. Ja tänään ollaan saatu jo netistä lukea, että pääministeri lupaa lisää verojen korotuksia ja muita heikennyksiä. Ja muutosturvan lopettamisesta on paljon puhetta ollut ja me ollaan erittäin huolestuneita siitä, että sitä pitäisi vahventaa vaan. Pääkaupunkiseudulla huolettaa peruspalvelujen osalta nämä lasten koulujen heikentämiset. Helsingistä on kouluista jo loppunut oppikirjat kesken. Yksi mikä on sellainen asia, mistä me otettu kantaa, on kaupunginjohtaja Pajusen projekti, missä yritetään näistä kaupungin Arava-systeemin 21 tämmöistä taloyhtiötä lyödä yhteen, ja se pommi tulee vielä pamahtamaan aika rankasti. Siellä tämän päivän Hesarikin kirjoittaa siitä, että siinä on veropommikin tulossa. Ja siinä, että asukasdemokratia ei ole toteutunut millään muotoa, koska Pajunen on itse valinnut kaikki työryhmän edustajat, jopa henkilöstöedustajat ja asukkaiden edustajat. Ja kuitenkin työ on tehty virkamiestyönä. Me ollaan mukana SAK on pääkaupunkiseudun paikallisjärjestönä tässä, ja on ilo nähdä, että näin monta porukkaa on kiinnostunut näistä asioista. Ei muuta kuin hyvää mieltä ja soppaa. Sipole. Kiitos. Soppa maistuu ja soppaa on tänne meille tuonut Helsingin työttömät Hety ry.